Eiks tää joku easter egg? Moi kaikki, nyt mä niinku otsikosta näitte, niin nyt mä pelaan tätä FNAF 1-FNAF 4 mun kaverin kanssa. Ja Custom näytti tietenkin. Ja mä aloitan niin. Nyt mennään, no ei ainakaan, mä oon niin huono. Aloitan kaikki ykkösellä. Sitten Chica tietenkin. Ja Foxy on ärsyttävä ainakin. Noin, Night 7, koska se on Custom Night. Uush. Toimiikohan tässä tää? Oh, toimii! Tää toimii! Eiks tää joku easter egg? Mitä ei nyt ole vähän verrattu? Mä säikähin. Nyt Foxy laulaa! Missä se Chica on? Tässä mä nyt vetää mua päin näitä easter eggejä. Ei nyt itse niitä. Se vielä tästä puuttuu. Nyt tää peli oli jo tässä. Ai niin, mun pitäis katsoa sitä boksia. Ei oo tullut. Nyt tää menee tosi hyvin. Mä en oo ikinä ollut näin hyvä, vaikka mä tiedän, että mä kuolen. Mikä tää musiikki on? Nyt tässä on joku musiikki. Karnivaalimusiikki. Onko se easter egg? Mua vähän jo pelottaa tää. Kun tää vetää näin easter eggeen maailmasta. Ja mä oon 2 annassa. Tää nyt on vähän huono. Mä en oo kattonut sitä bonneita nyt yhtään. Tää oli hyvä, tää peli alkoi tälleen. Hei. Nyt tää akku tullut. Joo, mun pitää loppua se akku jostain. Mä katon kyllä vähän, no niin 3 ja 40%. Mulla on vielä mahdollisuus. Miksi mä kuulen koko ajan semmoista ärsyttävää robottia? Miksi toi Chica ei liiku? Mä odotan vaan hetken tässä. Miksi tää on vähän liian helppoa? No ei oo helppoa ainakaan akun suhteen. Mahdollisimman nopea. Miksei nyt? Nyt se on 4A. Hyvä. 4A 24%. Tää nyt menee vähän kriittiseksi. Joo, tässä ei oo ainakaan mun mielestä William Afton se, joka tätä kattoo. Vai onko? 18% 4A. Tosi paha tilanne. Okay, wait a second.
Onks tää easter egg? Miks täällä on easter eggejä? 5 AM! Niin, no mä vedän vaan yhden yön. Koska custom night on aina näitä 7. Mä en kyllä voita tätä. Mun pitää nyt mä vaan odotan, että mun loppuu akku. Se on varmaan paras idea. Voi hitto! Se oli niin lähellä. Mutta tässä menee vielä hetki. Saattaa mennä 6 AM. Hei, miksei tuu tohon välkkymään? Mä läpäsin, jes! No niin, sehän oli se. Nyt on mun vuoro. Freddy jumpscare, eikä mä koitan säätää nää siihen. Okei. Ja klikkaan ready. Bro, se oikeesti toimii! No niin, nyt mä kokeilen niinku oikeesti. Säädellään Freddy tosta 7. Sitten Bonnie vaikka 8 ja sitten Chica 6. Foxy. No Foxista mä en tykkää, koska se on niin helkutin ärsyttävä, niin... Okei. Ready. Night 7. Okei. Jaiks. Poni on tuolla. Mitä mä teen? Oh my god, mä kuulin Fredin naurua hyvänen aika. Tää on oikeesti pelottavampaa mitä mä luulin. Oh my god! Oh my god! Oh, mä en voi kattoo. Oh my god. Oh my god, mene pois! Sekin tyhmä. Sä oot tyhmä. Bonnie on kyllä nää animatoikit on kuitenkin vähän tyhmiä. Oh my god, siellä on Chica. Showstack. Siellä... Oh my god, miksi tuolla ei näy mitään? Oh my god, oh shit. Oh my god. Mä en uskalla pelata tätä, tää on niin saakeli. Apua, mä kuulin Foxista laulamista. Mitä vittua toi oli? Oliks toi Freddy? Hyvänen. Miten Freddy? Oh my god. Miksi tää nyt vaikuttaa näin erilaiselta kuin normaali Five Nights? Oh my god! No! Freak! Oh. Tossa äsken kuultiin Freddy, näytteekö se seisoi tossa? Oh Joo.
tos oli Golden Freddy. Vähän liikaa yhdistelregejä. Joo, vähän liikaa kuule. Pitää sanoa. Me katsomme sitä. Miten sä oot tossa? Okei, mulla on 20%. Oh my god, mä en voi mennä tästä pois, koska Freddy muuten jumpscaraa mut. Miksi se on koko ajan tossa? Onks toi Freddy? On se, sillä on korvat. Oh my god. Mulla on 4% akkua. Mulla on 3 AM. Au! Mitä toi musta juttu? Mikä? Toi ei tullut mitään jumpscarea edes. Se vaan muutti musta pöytäkin. Nyt mua pelottaa vielä enemmän. Tuplasti. Niin kuinka pelottava, kun se Golden Freddy on siellä käytävässä ja suittaa se illalla päällä. Se on niin pelottava kohta. Niin on. Kun se Golden Freddy, kun te ette varmaan kuule, mutta se Golden Freddy on siellä käyttävässä. Moni on niin pelottava. Mä laitan nää kaikki ykköselle. Paitsi Golden Freddy ja Puppetin mä laitan ne ykköselle. Vitsi kun näitä on niin paljon. Aloititko sä kuvat sen? Se on ollut koko ajan päällä, mut nyt mä editoin pois. Kiva kun... Tää on tosi Miksi Bonnie on 9? Toi Bonnie on 19. Se on varmaan ärsyttävin, kun se on koko ajan siellä. Niin. Ei laiteta sitä. Onks tässä paljon easter eggejä? Häh? Onks tässä paljon easter eggejä? No, ei. No kyllä siinä oli aika paljon näitä easter eggejä. Ainakin jotain mä tiedän. Nyt kun mä laitan flash... Oh no. Mua pelottaa. Mä en enää ikinä tuu pelottaa tätä FNAF 2. Ehkä mä vaan teen näin. Onko se puppet? Miten se puppet on jo? Monelle mä laitoin puppetin. Voi helvetti. Joo, tää peli... Mä kuolen. Mä tuun kuolee tässä. No niin, tarkoittaa, mutta kun se haluaa tappaa Williamin. Ja se luulee, että täällä on William. Koska William huijaa, että se tulisi tänne. Nyt ne on vielä vihaisempi. Mua vähän jo pelottaa. Mä en tuu selviä tästä. Onneksi mä kuulen, jos joku tulee tänne. Onneksi mä laitoin ne myös ykköselle, niin kukaan ei tuu tänne. Mä en halua enää pelaakaan tätä FNAFia. Tää oli huono idea. Tää oli tosi huono idea, mitä mä ehdotin. Mä en enää ikinä tuu tekemään FNAF-videoita, jos tää on tämmöstä. En mä uskalla tehdä enää mitään. Paitsi että tästä tulee ihan varppena easter eggejä, koska tää on ärsyttävää. Hei! Hello. Oh no! Mitä? Mä kuulin pallonpoin. Vähän paha. Mä kuulin pallonpoin. Mitä? Ai, se on silleen hello.
No mä en voi sille mitään. Mä en uskalla tehdä mitään. Siis on täyttä paskaa, mä en uskalla mitään. Mä teen vaan näin. Joudutaan puhumaan. Niin kuin aina. Tässä on kysynyt. No koska se kapau mitään. 5 days after days. Aina se kopettiin vaan, tiedän, että se kasvaa. Vittu aina, mä tiedän, että mä kuulin. Joo, nyt pääsee. En ole mennyt. No niin, nyt mä kuulen puppetia. Mä laitetaan ääniä. Hai. Tule jo! Ei vittu, mä pelottaa. Noin. Game over. Okei, mennään nyt tänne Custom Nighteen. Okei, mä en kyllä... Pitää säätää toi Balloon kyllä ihan nollalle, koska sitä mä en halua nähdä. Okei. Älä laita mitään, paitsi Balloon Ball. Ota Foxi. Okei. Sika. Foxi on yleisittäin 3, mutta... Laitetaan nää kaikki Witheret animatroniikit tolle 4. No joo, laitetaan toi tolle vaikka 0, kun... No niin. Laita 0, kun ei saa. Laitetaan 1 sittenkin. Ne on kuitenkin niin tylsän näköisiä animatronikkeja. Ja Golden Freddy laita ihan vaan täysille. Mä en halua nähdä Golden... Mutta kuuluuko siinä Golden Freddy jumpscaressa se sama soundi kuin... Kaikissa. Okei, no sitten mä otan täysille, koska FNAF 1 ääni on vähän pelottavampi. Okei, en mä sitä ihan nyt ihan täysille laita. Mä laitoin 10 ja mä kuolin heti alusta. Se oli 1 aamu, niin kuolin. Okei, mä otan sen vaikka 2. Mäkin laitan 2. Noniin. Okei. Okei. Toi animatroniksit. Ne ei varmaan tule liikkumaan. Okei, Withert animatroniksit ei ole lähtenyt vielä. Tätä katsotiin kameran, niin se lähtee. Oh shit. Tulee. Mä... Kato, se tiikkuu kuppetta, mutta kohta pääsee. Aina se äkkiä, paljon jo sitten. Okei. Oh my god, se on Withert Foxy! Nyt! Pitää välkyttää sitä, niin pääsee pois. Mene pois! Nyt jos joku ei laita äkkiä tätä maskia. Mä tiedän. Joo. Katsotaan nää. Ei. Kato, nyt toi vinkkuu sen pitää. Nyt mennään Oh my god, se on Mangle! Apua, mä kuulen tän! Ton äänen! Apua! Onko se tuo Withert Pony? Withert Pony on mun mielestä kaikista pelottavia, kun sillä ei oo sen kasvoja. Oh shit. Nyt kyllä maski päähän! Nyt kyllä pelkää. Nyt mä en tee mitään. Apua! Apua, mä kuulen tuota musiikkia! Apua! Helvetti, toi koko ajan vaan nousee! Toi koko ajan vaan nopeutuu! Hyvänen aika, perkele! Perkele! Ei!
Ei! Ettei! Okei, leikkaa toi mun loppunaurasta. Ei vittu, miksi mä ryhdyttiin tähän? No niin, pitää. Enkä mä vois katsoa kamerat. Mitä? Hey, glad you came back for another night. Joo. I promise it'll be a Mä en enää oo lot more täällä. interesting this time. Annetaan mun kuolla. Wait, you relics over the weekend? You're out tracking down some right now. Let me just update you real quick, then you can get to work. Like the Mene pois! like a week. So we have to make sure everything works and nothing. Mä en voi mennä pois. Apua. Mikä on yksi tämmöisen pelin, jos mä vielä saatan sprinkkapon alalla? Jos sä teet sprinkkapon alalla, niin sä voi hävitä. Ja mikä on vilkkuja asia? Antaa mut kuolla. Antaa mun kuolla. Mä en antaa mulla joskus. Mä kuulin jonkun naksahduksen. Mä kuulin naksahduksen. Okei, kato. Mä saan hoitaa tän. Musta tuli nyt ammattilainen. Voi vittu. No niin, oot, kun mä en oo ikinä pelannut tänä kolmasta. Niin on. Riibuu täällä. Mä en voi enää mennä pois. Michael Left on kohta kuollee sen isällensä. Ei, kun Michael Lefton kuolee pian. Tässä pelissä, mitä mä pelaan, kun Michael on se. Kohtois Springtrap. Äsken mä kyllä pystyn katsoa kameroita. Mä en voi tehdä mitään. Mä en pääse pois tästä. Nyt mä laitoin hain tänne, missä Springtrap on. Tänne ihan mun luo. Hei, mä läpäsen tän. 5 aan! Hello? Mä laitan Springtrapin tonne. Niin sit se ei ainakaan mun lähellä. Hi. Onneksi Ballonboy näin, niin se Springtrapin pois. Nyt mä en voi käyttää sitä. Hi. Miksi Springtrap ei mene tonne, vai onko se tuolla? Mä läpäsin tän, vaikka mä en tehnyt paskaakaan. Hey man, okay, I have some awesome news for you. First of all, we found some vintage audio training cassettes. Dude, these are like prehistoric. I think they were like training tapes for like other employees or something like that. So I thought we could like have them playing like over the speakers as people walk through the attractions. Dude, that makes us feel legit, man. But I have an even better surprise for you. You're not gonna believe this. We found one. A real one. Gotta go, man. Well, look, it's in there somewhere. I'm sure you'll see it. Okay, I'll leave you with some of this great audio that I found. Talk to you later, man. Hello. Ei vittu! Hello? Ei nyt! Welcome to your new career as a performer / entertainer for Freddy Fazbear's Niina! These tapes will provide you with much needed information on how to handle / climb into / climb out of mascot costumes. Right now we have 2 specially designed suits that double as both animatronic and suits. So please pay close attention while learning how to operate these suits, as accidents / injuries / death / irreparable and grotesque means can occur. Ei vittu nyt! Perkele! Haistakaa paskaa! Each of operations animatronics are set to turn and walk Miksi mä oon ryhtynyt tähän?
Me pelataan vielä FNAF 6 sitten, mutta... Continue. Voi vittu. Aina tässä pitää olla äänet täysin. Mä en voi liikkua ainakaan nyt. Aina tää... Auta, mä en halua tehdä mitään. Mitä? Ei katso noita ovia. Haluatko selvitä? Laittaa vähän... Mä kuulen jotain kiljuntaa. Tää peli koko... Mä en kyllä säikähtänyt, mutta... Jaa, no se oli Bonnie. Haluatko sinä pelata? Tai sun... Eiku siis sanonkin, että se pelaa. Tiedoks vaan, että Krisu on pelkuri. Okei. Miksi mä kuulen tuota kiljuntaa taaskin? Miten mä pääsen tästä? Okay, mennäänpä katsoa tuo kaappi. Foxy was not here. Ei tuo Fredlessejä! Hit! Oo! Tuosta kuuluu tuo ääni! Tuo... Risu kattoo siellä jotain FNAF-videoita ja mä vaan pelaan täällä, kun se ei fuskalla. Risu on pelkuri. Eikö tuolla on Bonnie? Hyi vittu. Mä näin äsken Bonnie. Mä näin äsken Chickon! Mikä toi? Ääni okei on. Kuulee jotain tommosta. Mä en säikä ehdotaan enää ääntä.
Deathless! Mä veikkaan, että mä en kuole, koska mä oon tässä niin hyvä ja Krisu on niin pelkkuri. Krisu, mitä sä kuuntelet? Krisu kuuntelee jotain Freddy, Fazbear, Ohuler. Kenelle sä kuolit? Bonille! Toi oli pelottavaa.